Tulevaisuudessa jäte tulee olemaan entistä arvokkaampi raaka-aine ihan kaikenlaisissa sovelluksissa. Siis tämä idea tässähän on ihan valtavan hieno, eli tehdään jätevedestä energiaa, eli siinä on tämä tuplahyöty. Saadaan ensinnäkin käsiteltyä ne jätevedet näppärästi ja sitten saadaan sieltä vielä arvokkaita komponentteja talteen. Kun biomassan ja kiertomateriaalien jalostuksessa, niistä halutaan tehdä esimerkiksi polttoaineita tai kemikaaleja, niin niissä syntyy sitten sivutuotteena hyvin paljon vettä. Ja tämä vesi sisältää epäpuhtauksia, jotka on haitallisia ympäristölle ja ne pitää puhdistaa. Sitten tuli ajatus, että jos niitä jäteaineita pystyttäisiin hyödyntämään niin, että niistä saadaan energiaa. Se orgaaninen materiaali, mikä on jätevedessä jäljellä, hajotetaan niin, että lopulta me saadaan sieltä käytännössä ulos vetyä ja tiettyjä muita kaasuja. Vetyä huudetaan nykyisin joka paikkaan, eli vety on energiaa, jota voidaan käyttää monella tavalla yhteiskunnassa tulevaisuudessa. Ja vetyä tarvitaan myös kemian prosesseissa. Mennään aika korkeisiin lämpötiloihin, useampaan 100 asteeseen ja useamman 10 baarin paineeseen. Että niin kuin kuitenkin kovissa olosuhteissa tehtävää tutkimusta, mitkä vaatii niin kuin erityisiä reaktorilaitteistoja, missä sitä tutkimusta sitten tehdään. Tutkimusosapuolena oli sekä VTT että Aalto ja molemmilla osapuolilla oli reaktorit käytössä omissa labroissaan. Me toimittiin hyvin läheisessä yhteistyössä. Well, this project had basically two researchers working experimentally, in the lab, and I was one of them, mainly doing work with these catalytic reactors, and also I was participating in the synthesis of some catalytic materials. Näissähän on jo sisäänrakennettuna näissä projekteissa niin kansainvälinen verkostoituminen ja yhteistyökuviot, että meillä oli tuttuja aikaisemmista projekteista. Tämän verkostoitumisen takia mehän saatiin meidän tutkijoita Suomesta, Aallosta ja VTT:ltä lähetettyä maailmalle. No, sinne onnistuttiin harvinaisen hyvin ja me saatiin esimerkiksi sinne tieteellisen tämmöisen neuvoantavan ryhmän hyviä huippututkijoita, professoreita sekä Hollannista että Iso-Britanniasta ja molemmat nämä proffat olivat hyvin aktiivisia. Ja sitten saatiin myöskin tänne meille vaihtotutkijoita. We had the possibility of having people from different countries. We were able to produce some scientific publications, for example, collaborative publications, for example, with my university in Spain. Akatemian rahoitusmuodot on ollut meille hirveän hyviä. Me tehtiin Suomen Akatemian tämmöisen uusi energiaohjelman rahoituksella työtä. Eli 4-vuotinen projekti, se takaa sen, että asiaan pystytään niin kuin paneutumaan pitkällä aikajänteellä. Kerkii sitten vähän säätämään laitteistoa ja fiksaamaan sen sovellukseen sopivaksi. Ja silti saadaan aikaan vielä niin kuin hurjan hyviä tuloksia, niin kuin nyt tässä projektissa hyvin kävi. Voidaan suoraan jatkaa siltä pohjalta, mihin jäätiin tuossa Aquacat-projektissa. Parissakin EU-projektissa tällä hetkellä jatkokehitetään niitä katalyyttejä ja menetelmiä, mitä Aquacatissa kehitettiin. Meillä on ainakin yksi patentti tällä hetkellä hakemus sisällä tästä, mikä käytännössä koskettelee niitä katalyyttejä. Toivottavasti se lopulta johtaa niin, että me pystytään soveltaa Vempien projektien kautta sitten lopulta kaupallistamaan tämä teknologia. Jäte pitää kuitenkin aina jotenkin käsitellä. Ja jos jäte saadaan käsiteltyä niin, että siitä saadaan jotain hyödyllistä tuotetta, niin entistä parempi. Eli kyllä jäte on tulevaisuudessa aarre.